Heippa kaikki ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Ja tänään mulla olisi tarkoitus näyttää vähän muutamia mun talvisuosikkia, kuinka iho ja hiukset selviää talven yli helposti. Ja ennen kuin mä unohdan, niin mä muistan nyt sanoa, että käykää tuolla meidän Facebook-sivuilla. Mä linkki löytyy tuosta alta, eli siellä on jotain arvontaa tai giveaway-juttuja, niin kuin muistaakseni ystävänpäivän kunniaksi, että kannattaa käydä tykkäämässä siitä meidän Facebook-sivusta, niin sitten ei mene ainakaan ohi tällainen ihana juttu. Ja nyt mennään näihin mun talvisuosikkeihin. Ja talvella tarvii paljon enemmän kosteutusta, iho ja hiukset, paljon enemmän kuin kesällä. Ja sen takia mulla on tässä tällainen goat's milk. Tsiaia-merkkinen päivävoide. Ja tää on ihan superkosteuttavaa, sellaista kermasta. Ja mulle tehtiin kasvojen kosteusmittaus, ja mä olin tätä käyttänyt pari viikkoa ennen sitä, tätä ja sitten saman sarjan yövoidetta. Niin mulla oli ihan superhyvät lukemat siinä, että nää niin kun tosiaan toimii. Ja tätä saa melkein mistä vaan, ihan marketeista ja kaikista. Ja tässä on aivan ihana tuoksu kaiken lisäksi. Ja tää ei tosiaan tuoksu miltään vuohenmaidolta, vaikka saattaisi niin kuvitellakin. Mutta aivan superhyvä ja toimiva tuote. Ja yöksi mulla on tää mun kestosuosikki Avonilta. Tää on NU Clinical-sarjan tällainen kosteuttava yövoide. Täällä on hyaluronihappoa myöskin, jos on vanhempia katsojia siellä, niin kokeilkaa ihmeessä tätä. Että tätä ei ole pakko pitää edes koko yötä, että illalla pitää muutaman tunnin ja sitten voi pyyhkiä ylimääräiset pois. Niin toimii ihan silläkin lailla. Ja tosiaan kosteuttaa. Ja samalla silottaa pieniä juonteita. Ja mä oon pian 40, niin mä tarvitsen jo jotain tällaisia. Mutta jos on nuorempia katsojia, niin sitten voi toki vaikka tätä vuohisarjan, Goat's Milk-sarjan yövoidetta laittaa, niin se on myöskin ihan super kosteuttava. Ja sitten seuraavana tällainen, tää näkyy mun muistaakseni viime vuoden suosikkivideollakin mun omalla kanavalla, mutta mä näytän nyt tälläkin kanavalla, eli tää on niin hyvä tuote. Ja tää on NAFHA-merkkinen ja Huile Argan, eli tää on ihan niin kuin raakaa arkanöljyä. Ihan raakana voi käyttää ja tää sopii niin kuin koko keholle. Ja sitten myöskin hiuksiin, latvoihin on jättänyt niin kuin jätettäväksi hoitoaineeksi. Ja sitten voi sekoittaa päivävoiteeseen vähän, yövoiteeseen vähän. Ja silmämeikkiä olen poistanut tällä, että ripsaria kun vähän hieroo, niin se lähtee aika hyvin tällä. Ja on niin kuin, tämähän on siis, kun tämä on öljyä, niin tämä on sitten tosi kosteuttavaa, että tätä kyllä kannattaa koittaa. Sitten hiusjuttuja välillä, eli tällainen oliivisarja, ja nämä on tosi kosteuttavia. Nämä on Suomessa tehty, ja tämä oli lifehair.fi, eli LH Beauty. Ja tosiaan Ylöjärvellä on tämä näiden valmistuspaikka, ja täällä on siis ei väriaineita eikä parabeeneja, ja sitten näillä on tuollainen eläinlogo, että ainakin vegaanisetkin tyypit voivat näitä käyttää, mutta myöskin tällaiset tavalliset sekakäyttäjät saavat näitä käyttää. Eli hoitoaine, samppo ja sitten vielä tuollainen hoitosuihke. Ja nämä tosiaan niin kuin kosteuttaa hiuksia. Näissä on kevyt sellainen oliivin tuoksu, että jos ei siitä tykkää, mutta ehkä kannattaa silti kokeilla, että se on aika mieto se tuoksu. Ja näitä suosittelen kaikille kuivahiuksisille. Ja aivan ihana, kiva, kotimainen tuote. Ja tästä suihkeesta vielä sen verran, että tässä on aivan ihana se suihku, sellainen se niin kuin leviää pehmeästi, tasaisesti, että sieltä ei tule sellainen, että se, senkin takia on varmaan tullut käytettyä, kun siinä on niin kiva se suihku.
Ja varmaan kun saan tuon loppuun, niin jatko käytän sitten vielä tuota pulloa, koska se on niin hyvän tuntunen. Ja sitten vielä, jos ei nuota löydy, nuota oliivituotteita mistään kaupasta, niin Dovella on aivan ihania kosteuttavia hoitoaineita, että täältä tulee nyt vettä, kun tää on ollut käytössä tänäänkin. Mutta Doven tuotteita kannattaa kokeilla, jos on niinku kuivat ja pörröset ja inhottavat talvihiukset, niin ne on kyllä aika kosteuttavia myöskin. Sitten mulla on Avonilta taas tätä NU-sarjaa, tällainen niin kuin micellivesi, tai tää on cleansing water, ja tää on anti-aging myöskin. Taas niin kuin itseni ihoani ajatellen, niin tää on tällainen, mikä niin kuin puhdistaa ja samalla jättää kosteutetun tunteen iholle, että ei ole sellainen kiristävä iho sitten sen jälkeen. Ja mä otin tän nyt sen mun Garnierin tilalle, koska siitä löytyi sitä ainetta, mistä kuulemma voi tulla syöpää, niin mä heti sitten otin tämän. Mulla oli tämä siellä odottamassa testausta ja tykkäsin sitten tosi paljon, että oon tätä jo jonkin verran ehtinyt käyttää. Että. Mutta marketeista varmaan löytyy sitten jotain myöskin, niin kun, jos ei halua Avonilta tilata, niin löytyy niin kun sellaisia kosteuttaviakin niin kuin micellivesiä. Sitten mä jatkan vielä näillä kasvotuotteilla, eli mulla on, tääkin on Avonin NU-sarjaa. Mä oon siitä nyt näköjään tykännyt, että nää on tosi niin kuin kosteuttavia ja ihania iholle. Eli tällainen, niin kuin, mistä tulee kevyt sävy, sellainen, niin kuin, tää on niin kuin BB-voide. Ja tosiaan kevyt sävy ja on kosteuttava ja tasoittaa ihoa. Ja tässä on myöskin suojakerroin 20, että jos talvella muka joskus, nyt vähän paistaa aurinko, mutta tässä on sitten suojakerroin tosiaan samas, että on oikein kiva sellainen niin kuin monikäyttötuote. Ja mä oon jotenkin itse mieltänyt tämän vaan niin kuin kesätuotteeksi, mutta nyt sitten oon löytänyt tämän talvikäyttöönkin ja oon tykännyt ihan tosi paljon. Ja käytän ihan ilman puuteriakin tuota arkena, että se kyllä pysyy ja on niin kuin mukava kasvoilla. Ja sitten on vielä käsivoiteita. Näitäkin löytyy kaikkia erilaisia. Mulla on nyt vaan tää oma Avonin omani tässä niin kuin esimerkkinä, että tää on ainakin superhyvä. Ja tässä on myöskin se tuoksu on niin mieto, että mä laitan tätä aina varsinkin yöksi, että kun mä en tykkää silloin haistella mitään ruusun tuoksuja tai muuta, niin muitakaan tuoksuja, niin sitten tällä ihan peruskäsivoide. Mutta se auttaa, että pysyy kynsinauhat sitten suht koht hyvänä ja ei tule niin kuin kipeäksi nämä sormet. Ja myöskin käsien iho on sitten aika pehmeä. Sitten vielä huulille on tällainen, nämä on vähän märkiä kaikki, kun tuo Dove oli niin kosteuttava, että nämä kastu kaikki. Mutta siis tämän haluaisin taas näyttää, eli Niveän näitä huulivoita tai voiteita. Ja tää on vähän melkein loppupia, että pitää ostaa uusi. Ja tää tuoksu, tää oli vanilja ja macadamia, niin tää on yksi mun, tai tää on näistä mun suosikki. Ja tykkäsin myöskin varelmasta ja mustikasta, että niitä on kaas käyttänyt. Ja viimeisenä sitten silmämeikkijuttuja. Ja mulla nyt on Avonin molemmat, mutta varmasti muistakin sarjoista löytyy, eli veden kestäviä tuotteita. Että jos tulee räntää tai vettäkin tulee joskus talvella tai sitten joskus jopa oikein lunta, niin sitten kuitenkin pysyy niin kuin meikit, että ei tule niitä pandajutskia tuolla sitten kadulla vastaan, kun kaikki käyttäisi veden kestävää. Jos haluaa rajausta käyttää, niin veden kestävää rajausta. Ja sitten ainakin edes veden kestävää ripsäriä, että jos joutuu niin kuin sellaisiin olosuhteisiin, että saattaa ripsarit levitä, niin sitten vaan veden kestävää, niin kyllä pysyy. Ja tässä oli kaikki tällä kertaa. Kiitos, jos jaksoitte katsoa ja nähdään taas. Tervetuloa mun kanavalle ja tällä kanavalla tulee sitten tällä hetkellä aina perjantaisin uusi video, että muistakaa seurailla.
Ja tosiaan käykää siellä Facebookissa tykkäilemässä, että pääsette arvontoihin sun muihin sitten mukaan. Ja seurata sielläkin tilannetta ja Instagrammi löytyy myöskin tuosta alhaalta linkki. Ja tosiaan nähdään jossain. Heippa!